Kiitos, että auttoit minua sen viime viikon tehtävän kanssa. Kaikki meni ihan oikein. Se olikin elämän lahja. Tällä kertaa on anteeksi annon lahja. Sen minä tiedän, mutta en vielä osaa sanoa, mikä on ratkaisun sana. Ja voisin tarvita taas apua teiltä. Mun tehtävän ovat tässä valmiina. Ja anteeksi anto onkin tärkeä juttu. Itse asiassa tänään joudun pyytää anteeksi ritarilta, kun oltiin veneessä yhdessä ja... Ja hän näytti tosi kuivalta ja hikiseltä. Ajattelin, että mä voisin pikkasen vaan auttaa, että hän saisi uida vähän. Ja, mutta kun mä tönäsin häntä sinne veteen, niin hän ei tykännyt siitä. Ja kun hän oli aika vihainen minuun, niin minullekin tuli paha mieli. Ja mä melkein menin maan alle. Mutta sitten heti, kun olinkin pyytänyt anteeksi, minä lensin kuin linnut. Ja sitten oli kaikki parempi. Please, auta minua! Ja muista, että se palkinto voi myöskin tulla teille!